Huomenta kaikki. Heissan heissan. Tää tuntuu niin awkwardilta, kun sä katot. Äläkä tuijota. Me ollaan täällä Ilonan kanssa Ähtärissä. Ja täällä on myös... Hei mun lasit! Mulla on tästä ihan sikahienot lehat, kattokaa. Näin. Ja me ollaan Ähtärissä. Ja täällä on Santeri ja Niko. Ja Hevonen. Ja Hevonen. Ja me herättiin äsken Ja nyt me lähdetään kohta kylpylään. meillä on tämmönen peitto, missä on jotain eläimiä. Ei varmaan hevosia, mutta jotain. Ja sitten lähdemme polskimaan ja Me lähdetään poskiin. mihin me mennään sen jälkeen. Sen jälkeen voidaan miettiä, miltä päivä tuntuu. Okei, meillä on myös täällä CD-llä Mä tein Santulle julisteet kuvaan. Niin. julisteita. Siinä lukee, mulla on hevonen. Katso, mulla on sellainen, mulla on hevonen. Ja teidän kaikkien pitää nyt kuunnella, mulla on hevonen. Sen biisin nimi on Mulla on hevonen, se on ihan sika hyvä. Joo. Se on oikeesti ihan sairaan hyvä. Ja se on ollut meidän jami niin kuin nyt viimeiset 12 tuntia. Niin, että me kaikki ollaan kuunneltu Joo, sen vai fiiliksen. miten se on meidän jami? No. Joo, No niin, kyllä. on. Joten kuunnelkaa, mulla on hevonen, Joo, ja please. nyt me mennään etsiä aamupalaa, joten nähdään jossain vaiheessa. Otatko sä sun kaikki niinku shampoit noin mukaan se kylpylään? Joo, otan. Mäkin, kun se myös Mä oon harrastaa. hästi, I know. Joo, okei, nähdään myöhemmin. Niin me tultiin kylpylään. Me ei tiedä mihin. Ai, toi on se kylpylä. Me tultiin Ähtärin kylpylään. Kyllä. Ja nyt Menemme polskimaan! polskimaan. Onko sulla bikinuolla? On, ja mulla on tämmönen hieno press-juttu. Mullakin on tommonen hieno presskortti, mut sit se otettiin pois. Mut se oli mun. Mut se on periaatteessa nyt mun. Nyt mennään polskimaan. Täällä ei itse asiassa oo edes hirveen Ei kylmä. olekaan, ihan kesäinen sää. Täällä ihan kesäinen sää, että se on kyllä mukava. Kyllä täällä Ähtärissä on hyvät sää. Hei, pystyykö se kipee? Ei varmaan. Me tultiin ja kylpylä ei ole avoinna. Pari muuli. Vastattuuko sulla pari muuttujaa? Pari muuttuja, sano pari muuttuja. Pari muuttuja. Kylpylä ei ollut. Ei ollut, Mä oon ei. pettynyt. Mäkin. Mut onneksi musta ei silti tunnu niinku nästiltä. Niin älä, se olisi puolesta toista. Hei, kesästä täältä löytyy. Tultiin tällaiseen paikkaan, missä on, tai voi varata rantasaunan. Ja me oltiin se, että me mennään suoraan, koska no me ei olla käyty suihkusjuulinkaan eilen niinku viimeisen. Venä, milloin me käytiin viimeksi? Päivää. Niin me oltais haluttu ja kaikki muutkin haluaa käydä suihkussaunassa. Mutta siihen kestää tunti, joten nyt meidän pitää tehdä jotain muut sen aikaa. Me ettiin hevosia tai jotain. Jep, mut siis. Mulla on semmonen, missä on mun hevonen. No niin, me tultiin tähän zoohun, eläintarhaan. Ja nyt me lähdetään hakemaan rannekkeita. Jihaa, sanoisinko? Se on video. Jihaa! En tykkää. En kommentoi. Heissan ystävät, me tultiin just saunasta ja me oltiin kanssa uimassa ja oli hyvät tunnelmat, me hypättiin Ilonan kanssa, me oltiin niin rohkeita ja spontaaneja. Ja nyt mihin me ollaan menossa? Ollaan menossa syömään Ähtärin hotellimesikämmeneen. Okei, me mennään hotelliin Mesikämmeneen syömään, paras olla hyvää ruokaa. On ihanaa. Ja me ollaan aika nälkäisiä, me ollaan syöty vaan niitä kämäsiä muroja aamulla ja miksi mä laitoin tällaiset pinkit olkaimet, mikä mua vaivaa yök? Me saatiin ruokaa, se oli hyvä ja me saatiin myös ilmaiset jäätelöt, tai no ne sisältyvät hintaan ja nyt me lähdetään, minne me lähdetään? Päiväunille. Lähdemme päiväunille. No mua kyllä vähän ramasee, että... ja sen jälkeen enpäs tiedä, hei mun hiukset rupee kuivuu, nice. No niin, me tultiin takas tänne Oota, mun ja paita nyt on kaikki muut haluu nukkuu. Ja mä en. Ja voidaanko lähteä? Kohta. Sitten... Mä haluan lähteä, en Every jaksa. day's like a roller coaster So with you. Kerro niille, boy! Okei, no niin, me tultiin käytävään, koska me tehdään videoideoita. Tai siis ei videoideoita, tai me puhutaan... videoon kysymyksiä. Meillä on Niin. semmonen pikku haaste toisillemme. Me ei saa kertoa vielä mikä, koska te saa tietää mitä tapahtuu, kun sitten katsoa se video. Niin, mutta me mennään tänne heidän green screen huoneeseen. Kuvaushuoneessa on niin tämmönen inspis time. Inspis-nurkkaus ja kuunnellaan varmaan mulla on hevonen täällä samaan aikaan. Siis mä lupaan ne vannon kautta kivenen kannan, jos te menette kuuntelemaan mulla on hevonen, te ette kadu. Joo, ja siis se ei oo sponsoroitu, tää ei oo sponsoroitu. Niin, älkää luokata sponsoroita, ei todellakaan, vaan me löydettiin se itse. Joo, siis, mä en tiedä kuka se esittäjä edes on, mut siis mulla on hevonen, kuunnelkaa se. Osu sun hattu suhun. Oikeesti, kattokaa meidän hattuja. Eli siis, mä en muista mitä me viimeksi kerrottiin teille, mutta tällä hetkellä me koottiin meidän video, se oli
katastrofaalista. Se oli ihan kauheata siis. Se oli hauskaa ja tuli toivottavasti hyvä video ja ihan järkyttävä sen jälkeen. Me piti siivoa sikan ja käydä suihkussa pesulla ja pestä just toisen kerran tänään, koska siis tilanne oli niin paha. Mut nyt me ollaan suihkun Raikkaan Santtu ja Niko jäi vielä vähän siivoilemaan. Tai mä kysyin tarviiks napua, mutta ne sanoi, että tilanne hallussa. Eli ei varmaankaan tarvii. Ja nyt me Ilanan kanssa chillaillaan. Me on syöty tänään ehkä kerran. Aamupala ja kerran kunnon ruoka. Ihan kauhean nälkä. Me ollaan kohta syöty koko paketillinen prinsessakeksejä. Ja kohta me ruvetaan grillaan, kunhan me saadaan siivottua. Ja Rakennettu se meidän grilli, mikä me ostettiin. meidän grilli, mikä me ostettiin tuurista. Kuvattiin me tuurissa? Ei kuvattu. Me ei koettu tuurissa, mutta me ostettiin grilli siis tosiaan. Että eipä siinä. Mutta siis me ostettiin sen mun luottokortilta. Minä ja Ilona ostimme grillin. Mä maksoin grillin. Ei mä maksoin ne polttopuut. Mä maksoin grillin. Kattokaa kuin ihanan näköistä. Mä en oikeesti enää kestä. En mäkään tätä niin hienolta. I know. Joten nyt on iPhone photoshoot time. Todellakin. Sitten tänne laavupaikalle. Ja me avataan meidän grilli. Oi! Ja nyt me ruvetaan grillailemaan, joten mä lopetan nyt tämän.